Tervetuloa Sipan jatkepajalle. Tällä kertaa olisi ohjelmassa vähän maalailua ja hiontaa. Kuten kuvasta näkyy, niin viime kerrasta ollaan liimaltu tähän koriin tämmöiset MTK2 helmat ja kylkipalaset. Etupuskuri tulee edelleen MTK1, eli tämmöinen sekasikki korisarja tähän autoon nyt tulee. Syy, miksi laitettiin MTK2 helmat ja kylkipalat eikä MTK1, kuten tähän kuuluisi, on se, että nämä helmat ja ovien kyljet, että kaikki oli jo aivan mutkalla ja pilalla, ja niissä olisi ollut aivan hirveä työmaa saada ne suoraksi ja nättiin kuntoon. Varsinkin kun me tyrittiin kokonaan tuo toisen helman asennus silloin joskus, ja se on aivan sisässä toinen kylki, että siitä ei oikein saanut mitenkään nättiä tekemällä ilman, että purkaa koko helman pois ja tekee uuden tilalle. Tämä nyt johtuu pääosin siitä, että mitään alkuperäistä rakennetta tuolla enää jäljellä, ja kuka edelleen oli korjaaja, oli korjannut jo kaiken vinoa sinne, ja mehän nyt oletemme, että ne on sillä ok, ja tehtiin uusi kylki tilalle siihen, ja sehän meni vähän vituksi, että kyllä se rakenteellisesti on vahva, mutta ei se ole siellä päinkään, missä se pitäisi olla, niin näillä palasilla on nyt nämä kaikki virheet peitelty, ja todennäköisesti kunhan tämä auto sitten läjässä pitäisi olla nättiä suoraa pintaa, vaan joka paikalla näkyvillä. Nämä kylkipalat on tosiaan liimautu ihan vain kaksi komponentti koriliimalla tähän paikalleen. Ihmetyötä niiden sovittamiseen ei tehty sen kummemmin. Yllättäen hyvin passasivat paikalleen ollakseen kopiolasikutosia. Sen jälkeen nämä osat on kittailtu saamattavasti paikalleen. Ja muutenkin auto on kittailtu, jotta siihen saataisiin suorat kyljet sun muuta. Konepellit ja takaluukut täällä on aika valmiina maalata varten, mutta koriin ja oviin ja tämmöisiin muihin pienempiin osiin pitäisi vielä hinkkapohjan maalia ensimmäiseksi suihkua päällikkä. Eli aloitetaanpa tämän hinkkävärin maalaukselta tämä jakso. No niin, nyt on meillä täällä auto valmiina meidän hienossa maalauskopissa. Automaalaushommihan pitäisi valoa olla mahdollisimman paljon, mutta meillä on täällä erittäin huonosti saatavilla valoa. Eikä me tähän saada maali päälle. Täällä on nyt helmalevikkeet kaikki paikallaan. Suurin piirtein raakakitattu jollakin 100-120 paperilla. Täällä, tai no, kaikki näkyvät paikat on hiottuna hyväksi ja kitattuna. Pyyhitty tinnerillä kaikki puhtaaksi ja pölyt puhalleltu, niin siellä näkyy vähän kittiä näköjään ja tuolla noin. Niin. Nyt tähän pitäisi vähän hinkkaväriä ruiskia päälle, että saadaan sitten hinkkaväri hiottua tasaiseksi ja siihen sitten oikea maali päälle. Täällä on vielä ovet ja etupuskurikin ottaa hinkkaväriä päälle. Ja no niin, ja katsotaanpa sitten ihan näitä perusmaalastarvikkeita, mitä meillä on tämmöiset ihan minimaaliset ja paskat systeemit, mutta sillä, että jonkinlaista maalipintaa saa. Eli kompressori pitää olla semmoinen, millä jotakin saapii aikaiseksi, että siihen koko ajan käy täysillä ja hohda punaisilla ja tulee vitusti vettä tuonne maalipintaan. Paineen säädin pitää olla. Täällä on, jos tämä kamera on tarkentamaan. Noin. Siellä on nyt, taitaa olla siellä 3,5 baaria apaut menee, kun lähtee paine siellä veden erotin. Ja sitten tämmöistä suhteellisen joustavaa letkua, että se ei ole tuolla aivan saatana jäykkänä joka paikassa. Semmoista letkua. Sitten otetaan täältä ruiskut. Meillä on tämmösiä Viltemasta ostettuja halpi satajat kopioita, ne maksaako nämä 30 kappaleelta. Tämä on nyt ihan selvästi tämä meidän pohjamalliruisku, tätä ei paljon jaksettu putsailla. Tinnerit läpi aina kun se on maalattu. Ja sitten jos menee kokonaan jummiin, niin sitten ostaa uusi, koska tosiaan uusi maksaa sen 30 vaan. Ja täällä on sitten meidän oikea pintamaaliruisku. Tämä on vähän paremmin puhtamassa kunnossa pistetty, koska pintamaali on paljon tärkeämpi, että siihen ei kärsi virheitä tulla. Ja siellä on vielä lisäksi ilmansuoratin täällä perässä että, ja kautta V-erot, että ei tulisi yhtään ylimääräistä. Ja sitten totta kai pitää olla hengityssuojaimia jonkunnäköisiä. Meillä on tämmöisiä taas Piltemasta A-luokan kaasusuodattimia. Mulla tästä tähän minä vaihdan uudet suodattimet. Otetaan se tuosta ruiskukouraa. Ja sitten tähän pitää olla ilmanvaihtoa. Meillä on tällaiset hienot vanhat navetan ilmanvaihtimet täällä. Ei tämä taas tarkenna, no. Jep, elipä tämmöiset ilmanvaihtimet tosiaan nyt kun se tarkenti. Avataan täältä tämä luukku. No, näin, niin saadaan ilmaa tulemaan tänne sisälle. Nämä ei oikein
riittäviä nämä aikaa, mutta on paha jotakin, koska jos ei yhtään ilmanvaihto olisi, niin ei noita automaaleja pysty maalaamaan, näistä tulee niin paljon sumua. Ja jos ei tukehu, niin ainakaan ei kohta näe enää yhtään mitään, mutta tämä nyt riittää. Meillä on nämä luukut kiinni talvella, että se vähänkin lämpö, mitä meillä olisi täällä pysyä suurin piirtein sisällä. Ja toimiston puolelta napsautetaan vehkeen pyörimään. Käsikäyttäjä, tuloimapää. Sittenpä sekoitellaan maaleja, eli meillä on tämmösiä automaali.netistä tilattuja Rotonin fillereitä. Ei ole maksettu mainos, että tilataan sieltä, koska sieltä saa halvalla loppeita tavallaan. Tämmöstä akrylifilleriä, hientamaalia. Tuossa on korkkaamaton purkki. Mä tajan tähän tehdä valmiin satsi, että saa ison panikkään sekoitettu, ei tarvitse mihinkään pikkusen. Luotaan sieltä. Olipa siellä vähän. Pistetään lisää. Vittu, se oli harmaata. Meillä piti olla malalla. En minä tiedä mitä liian Petri tilannut. Ei vissiin sekoitetaan harmaata valakoista sitten. Sekoitus suhe 5 suhe 1. Elikkä vittuun pitää vielä mettä. No niin, elikkä älkää tehkö niin kuin minä teen. Vaan mitatkaa tarkemmin. Jos on sitä 10 senttiä maalia ja 2 senttiä kovetetta. Ja sitten tuota, niin, tinneriä sen verran mitä tarvii. Niin. Sekoitellaanpa tätä vielä pikkusen. Katsokaa ja ihalkannun hienoa sekoitustikkua. Mä en tiedä mistä vitusta tämäkin on pöllytty. Tämä toimii huonosti tähän tarkoitukseen. Noin, niin koitetaan kaataa sinne about 10 senttiä tuota. 10 senttiä maalia. Puhu saatana. Noniin. Plus miinus 1 sentin tarkkuilla 10 senttiä maalia. Tuohon korkki. Noin. Sitten otetaan tinneri, ei, kovete. Siellä on kovete. Mikä vanha on hyvin minimaalisesti. Pitää sieltä loput. Vitut sieltä saa mitään tulee. Pari senttiä tätä. Se siinä. Joo. Tää saa olla vähän reilu mitä on niin saatanan kylmä nyt tällä hetkellä. Jätetään sinne tinneriä vähän alakkuun ja joo. Ja sekoitellaan ja katsotaan minkälaista tulee. Noniin, vähän oikeesti kannattaisi mitata tarkkaan, että millä sitä maalailee ja millaiset se on suhteet, mutta mä nyt veikkaisin, että tämä on tässä jossakin maijon ja piimän välillä tämä juoksevuus, niin se on ihan ok. Siinä on sitten 2,5 litraa valmista maalia, mitä suihkia menemään. Siinä siirrytään timelapse-moodiin ja ruvetaan ruiskimaan maalia sinne auton päälle ja ossiin. Thank you.
Ja tämä onkin sitten tilanne, kun osaat saanut kuivua yö yli täällä lämpimässä. Eikä tarkastetapa, mitä tuhoja tuli tehtyä. Ovet onnistuu erittäin hyvin. Näissä tämä kamera suostuu tarkentamaan. Niin. Tuli erittäin tasainen pinta. Tuolla ei tarvi oikeastaan pikkusen hiotaa vaan. Ja nämä on hyvää tuota niin maalaista varten, että ei tarvi ihmeitä tehdä. Toki ne on tuossa lappeillaan ja maalin vaksuus sattui. Vaikka sillä näppituntuma teitkin niin erittäin hyväksi, niin sait tällaisen tasaisen maalipinnan tehtyä pohjamaaliinkin. Niin tuossa on helposti lähteä pikkusen hiomaan ja maalaamaan. Puskuri sitten, niin tämä nyt oikein ollut hyvä lähtökohdalta ja muutenkin meni vähän harjoitteluksi. Siellä näkyy joku valuma ja tuolla näkyy vähän valumia ja tuolla näkyy aika paljonkin valumia tuolla. No, että se meni ihan harjoitteluksi, mutta tässä nyt on työtä muutenkin vielä tässä puskurissa, että se siinä saa olla. Katsotaanpa sitten koria. Korikin näyttää oikein hyvältä. Tasainen ja nätti hinkkamaali, että tuolta ei paljon tarvitse hinkkailla, että siellä saadaan laitettua. Kontissakin on nyt vihdoinkin oikea maali, eikä jotain pensillä pyyhkittyä paskaa, niin kuin viime vuonna meillä oli siellä. Vielä näkyy vähän, mitä tänne on tuhoja tehty, kun on ruosten takia korjailtu. Katsotaanpa sitten kylkiä. Kylki näyttää oikein hyvältä. Tuolla näköjään on vähän jännitty yksi urakittaa, mutta se pitää katsoa läpi. Ja oviekot näyttää täältä aika hyvältä. Niille ei ihmetä tarvitse tehdä. Lokarit on hyvän näköiset. Täällä on hyvän näköistä. Katto on oikein tasainen ja netissä kunnossa. Tätä laudassakaan ei näe mitään outoa ja täällä puolella on vähän pimiempi, jos tämä kamera saa vähän kuvattua. Niin. Oikein hyvältä näyttää täälläkin, että ei tarvitse kuin hiua tämä nyt seuraavaksi ja sen jälkeen suihkitankin pintamaalia päälle. Katsotaanpa sitten, mitä tämä itse hiominen tapahtuu. Eli nyt tosiaan no, ennen hinkkamaalia tämä auto on hiottu tämmöisellä ihan satasella, 120-pisellä paperilla. Kitit suoraksi, eka toki vielä vähän karhiammalla tämä raakakittaus. Ja tämän jälkeen, kun on tuo hinkkamaali vietty, niin esimerkiksi konepellissä ja takaluukussa, siellä otetaan 4x500 semmoista ihan hienompaa hiomapaperia. Kaikki, jotka on kuiva hienoa jollakin 500 tietää, että se hiomapaperi menee hyvin tukkoon, niin meillä on sitten käytössä tämmöistä mirkanpaperia, josta niin kuin näette, se näkee läpi tästä paperista, niin tämä ei niin meikkää tukkoon noista hiomapölyistä, että tähän pitäisi olla sellainen hieno imurilla oleva oikea hiomalaatta, mutta ei meillä varaa ostaa semmosia, niin se on tämmönen itse patentoitu. Mä nyt ollaan ihan hyviä, täällä saa suoristettua ja tämmönen yksi ilmaiva limu, mä en tiedä mikä näiden nimi tai malli onkaan, mutta tämmöisellä me ei koko kauan aikaa yrittää menemään ja hyvin hioon. Tuommoisella pitäisi nyt ruveta käymään tuo koppa läpi. Niin paljon vaan tuommoisella pitkällä lastalla, että saadaan suoraksi pintoja ja sitten mitä ei pysty, niin ne käsi hiotaan.
No ihan oikeanlaista hommaa Paavollekin. Kerran. Seuraavaksi pyyhitäänkin sitten pois kaikki lika ja pöly ennen varsinaista maalausta. Ja tässä vaiheessa pyysin Paavoa polttamaan kaikki nämä tinneriretit tuolla meidän lämmityskiukassa. No, miten meni nyt omasta mielestä? Ei ihan palannut koko talli, mutta vähän se levisi. Niin kuin olisi joku satana manuvaippa tuolla hänelle. Ei, siellä on vieläkin kipinöä tuolla maassa. Saa nyt vittu se matto siitä ennen kuin silloin tulee se koko. Eikö se saata? Ei sitä ole. Ei mene. Paavo, sano mitä sinä nämä on. Eikö no mitä? Onko mä ottaa puhdistusrättejä vai mitä? En minä. Tää on mitään. Harroso. Siis, haisiko se millekään? No, se joku. Hyi vittu, ainakin pahalle haisi. Hyi helen. En minä tiedä. Siis ei näitä viimeksi ollut, kun mä tilasin semmosia ihmerettejä. No. No se jää tämmönen sormet jää tämmöksi tahan. Mm. No, sä katso netissä, että mitä me ollaan tilattu. Onne! No. Meillä oli tätä maalia. 1,5 litraa. Sitten meillä on tinneriä. Litraa. 0 litraa. Sekoitus. Mikä? MS ja HS Harper. Kumpaa tämä on? HS, High Speed. Nää tulee 3:1. Elikkä. Tuossa. Joo. Joka tässä on tilavuutta tässä vehkeessä? Häh? Tuolla. 110 litraa, 1,5. Onko näistä 3 litraa valaamista? Joo. No jos nyt tehdään litran satsi, niin sehän pitäisi riittää ehkä tuohon koppaan. Ehkä. niin tehdään tuo maksimäärä tuohon A-han asti tuota itse maalia. Eikö se ole mikä se vaari sekoitin sillä lailla? Mietin, että ei pysty kannattaa ottaa ekaa pois. Missä kohan se on hyvin sekoittanut? Sekin takasatsi. Joo. Eilet tää sekoitettua, ei se voi olla kovin tätä kerrostamassa. No, oliko se tyhjä purkkisä? Nää oli ihan huijasta tämä homma. Hyvin vittu tämä on se paljon. Ottapa Paavona mun lasit, mä en halua niitä maalata. Missä johonkin mistä niitä... Varmaan talteen mistä niitä löyä ennen. Vai tähän. Pikkusen näkee huono. No niin, palaa sulle yhdessä. Vittu, kun mä en näe ilman minun sen jälkeen. No niin, nyt se on siinä kaavassa. Korki kiinni, että kaikki kärpäset lähdet tuonne. Sitten kovetettu. Pitkä.
joskus on huomannut, että hanskassa on reikästä maalun ja todella, että jaa reikä ja ota tällainen maalia täynnä. Tällainen insinööri on liian hankala avata tänne. Lapsilukko. Sudo aukenee. Tässä onkin pitänyt se kohta. Tulee tämä kovaa oli. Sitä tuohon B-hän asti. Noin, meni liikkeen. Ja sitten tuota, tähän luki rakenteen määräksi. 5-10%. 20. 10%. Noin. Se kohta. Miks tää on muuttu harmaks tää maali? Nääkkö nääpä se mitään? Kyllä mä nää turvisin. Se, että jos ottaa lasit pois, se tarkoittaa, että muuttuu sokiaksi. Tää ei oo suuraa myyrästä seuraava. No. Tuo on ihan vitusti ilmakuppuja. Kaikkina siellä ei mene. Kas se paata ihan samalla, mistä ei ole. En tiedä. Mä tiedän, että sä oot tuot nuotiolle käynyt. Käytiin paistaa poikienkaan vähän makkaraa. Mitä nää sanoo? Eiköhän se... Onko siellä Paavosta maijon ja piimän välillä? Eiköhän se... Eiköhän se pemarin välillä. Mitä maskia? Mä tukevin. No Lassen keuhkat pohjassa. Mä aloin ja nuuhkaset tuolta. Onko tässä joku vielä, kun minä haastan mitään? Ja Paavos, ei pakko viettää käsissä, voit laskea ne lasit. En minä uskalla, kun ne on heti rikkoa. Mä nähällä tinneri haistelija kuin missä. Mä nähän liima haistelija. Joo, hyvä. Otetaanpa sun huonetin tuosta lähdetään. Päin tiedä, että sä tämän kakkulottikaan. Oi, oi, oi. Miten tässä on normaalisti täällä? Tää tulee yli sieltä. Joo, kato tuota kylästä, että milloin on täynnä, sitten, että mä saan tämän kuppio vielä puolillaan tuolla. Tää näyttää ihan keltaista tää maailma. Mitä tää on ihan oikeassa? Ei.
miltä se näytöstää siihen. Uskaltaako tätä mennä kahtomaan? Siellä. Missä? Tää? Mikä vittu tuo? He on vesi tippa tippunut tuohon. Näin joo. Sitä tervaa hiastamaan. Niin. Se on vesi tippa tippunut jostain. On. Räkiirikkö. Se on kato sitä varmaan maskista kato tippunut. Niin kyllä kuolla. Ei he on hirviä huono. Niin ei. Onhan siinä tota pölytuommoista hiukkasta. Niin. Se jos oikein on riski, niin sehän myllyllä pyöräyttäis tuon katon. Mä vitun kamerat tarkennan ikinä. Ei siinä muuta. Tää vaihtaa vähän sametti pinta. Ei siinä. Se on varmaan parhaimpia mitä mä oon maalaillut. Tuo yks räkä on kun. Ja tuossa on kato pikkusen jäi tuolla. Niin tää nuo oikein rupia myllyttää. Niin noin saa helposti. Mä koitin tehdä, että ennemmin noita kuin että sitä valumia kun nuo. Se on ihan varmaan kun pikkusen hioa ja myllyllä. Niin joo on niin on. Se on kerennyt kumminkin kuivua se maali siihen, se on vasta ihan pinnasta siitä liikaa. Täällä on tämmönen pehmeä, tuo voi olla niissä pohjoissa. Missä? Niin joo, siellä oli täällä keulassa oli pari valumaa pohjoissa. Tuo jää vähän tuo. Voi saa noin tähän koskia? Viimeinen uhka. On, se on kuivan. Tämä kohan maalasin viimeisenä. Tai no, ei se kersi painaa, mutta se että... Ei meidän tarvitse kuin tuolta nostaa sitä. Niin. Otetaanko mennä suojat pois ja siirrellään tätä. Jatketaan seuraaviin ossiin. Niin, tästähän voi repäästä. Niin, lyhä nyrkillä no. Läpi siitä. Kuinka paljon siellä on? Ei täällä edes ole maalit. Ja sitten kumminkin vähän varovasti, että ei osu siihen uuteen maaliin. Ja nyt, hei Paavo, pistäpä taas uuniin ne paperit. Sä oot nyt ihan roskapu. Paavo, käy pomppas! Ihan on terapeuttista ottaa luo pois. Ei näitä on hieroksi. No heti. Kaikki oli pölyä kuivaa. Oi, kärsiä sinne koskiin jokin. Hei, tässä on tämä kyllä. On tämä kyllä. On tämä näille tämmöiselle. Ei ole tänne päällekään ennen kuin muu on tullut. Ei sitä sillä lailla. Täällä on vähän kuin siellä on korkeintaan hieman pölyä siellä on enemmän, jos siellä jotakin on. Tää. Tuo tarttuu muuten kiinni tuo palanen, mikä lähti tuosta. Joo. On tässä jossakin kohdassa. Jää sormien. Älä sitten töki kylyki. Joo, ei siellä kannata koskia vielä niinku oikeesti. On se sillä, että me saadaan siirrettyä pois tästä näin. Tää me näille kertaa auki.
No niin, siinäpä se olisi nyt maalattu. Varsin hyvää siitä tuli näin itse autotallissa tehdyksi. Ei se toki täydellinen ole, mutta eikö se tämmöseen rommuun kelepaan. Olisi nyt ainakin parempi mitä viime vuonna semmonen ihme tilkkutälkki tai mikä motivaatiomaalaus, niin kuin partilla sanoivat. Ei siihen valuumia tai muutakaan erikoista sen kummemmin tullut, mutta roskahan siellä on vähän pinnassa, että varmaan joutuu pikkusen myllyllä pyöräyttämään jossain välissä, mutta ei mitään kriittisempää. On talvi vielä niin alusta hyvin kerrottu ja vielä fiksailla tuon maalipinnan hyväksi sitten ennen kessää. Seuraavaksi sitä pitää ruveta kassailemaan ja otetaan varmaan tässä ennen sen kummempia kassauksia tuo moottori pois paikaltaan ja ruvetaan sitten kassailemaan uutta moottoria siihen. Täällä on nyt maalattuna vielä loputkin osat, eli siinä puskuria siinä ja sitten nämä ovet näyttää täällä oikein niin hyvältä. Pikkusen on se lasikutu osissa aina tuommoista heittoa, me ei niitä eikö tuleta korjailemaan. Ja sitten vielä nämä luukut täällä näin. Ja joo, semmonen oli tämä jakso, eli seuraavassa jaksossa varmaan sitten otetaankin moottoria irti tuosta autosta.